No niin, tervetuloa takaisin. Täällä on Masseminder. Tänään pelataan World of Tanksia. Tää videon aiheena on World of Tanks Let's Play osa 1. Tää on pelkästään niinku Let's Play, mutta tää on se ensimmäinen osa tästä. Kerron enemmän tästä Lassista, että mä oon ainakin kuullut, että tää on todella hyvä scoutti, että päätin sitten ostaa tänne. Oon pari kertaa kokeillut, mutta nyt mä oon saanut tän parhaan turretin, parhaan tykin ja mä oon kuullut silloin scouteille kuuluva paras rumpulipastykki scouteille. Niinku on yseillä ja kympeillä raskailla niitä rumpulipastykkejä. Mut kato, kun ne on niitä, jotka tekee jotain 400 vahinkoa ja läpäisee jotain 250 milliä, mutta tää on niinku scouteille vähän niinku sarja tuli. Ammuksia 10 rumpulit tuossa, eli 1 lipas. Ja yksittäinen ammuksen latausaika. Ja sitten kokonaislatauksen 18 sekuntia, voisi olla niinku 15 sekuntia. Sitten 30 vahinkoa. No se on joo, mutta voisi olla vähän isompi, kun tässä on silleen aika vähän ammuksia. Hajonta on ehkä vähän liikaa. Tähtäysaika 2,5 sekuntia. Ja sitten tässä on niinku nopeudesta sanois, että 60 kilsaa tunnissa. Ja sitten moottorin työ 360 hevosvoimaa, mutta tää painaa kuitenkin niinku 12 tonnia, että on sinänsä aika kevyt tämmöiseksi niinku tankiksi. Et verrattuna AMX 50-100 tai no, verrataan vaikka IS, niin IS painaa niinku 46 tonnia, KV1 painaa 43 tonnia ja AT7 44 tonnia. FCM 50 ja 55 tonnia. Nämä ranskalaiset raskaat painaa kaikista enemmän. Mennään tähän Lashiin. Mutta kokeillaanpa mennä tällä taisteluun. No, onpas täällä paljon pelaajia jonossa. Heti pääsin taisteluun. Kasee vastaan. Yllättävän helppo scouteille tää maa. Kun mulla ei ole mitään mahista täällä taistelussa, kun täällä on kasea ja mä oon 4-tason scoutti. Tuo mä kyllä onnistunut täällä tuhoamaan tommosen 8-tason telatykin. Et en mä niinku mitään muita on niinku oikein tullut kun telatykkejä tällä. Paitsi joo mä silloin IS-3 tuhannut perästä. Mä ammuin sinne vähän niinku pohjaa. Ja sattumalta. Type 59 on tuolla. Lol, vähän mikä drifti. Oho, mistään huonosti. Siis joku kimmotti musta, sen on pakko olla joku T-34 85 tai... Se on T-150. Okei, mä oon aika dead. Mä en pysty oikein havaitsemaan mitään. Kun ei mulla oo haavoittumispakkaustakaan ja... Havaitsin mä muutaman tankin kyllä täältä, mutta toi IS-3 tuhostunut. Ja sitten toi T-71 ilmeisesti ampumaan. Mut yllättävän hyvä scoutti tää Lussi on kyllä. Et kannattaa ostaa. Silleen mut... Nää seuraavassa Let's Play videossa.